Arto Paasilinna paljon leiskeltiin, mukana seikkailuissa täysin elettiin. Äänin myös haimikin monta kertaa. Arto ehti myös monta saunaa rakentaa. Isoisä esimessä 10 riivin routaa. Riettässä rukuusmillissäkö ulvova millari. Suojelu senkeli vain jäniksen vuonna. Hirtatien kettuen metsässä herranen aika. Raaitaa monien miljoonien kirjaminnit. 40 kirjalle piounit. Monet kuunnelmat, näytelmät, elokuvat. Arto loistavat mielen huumorikukat. Mielevänä omissa hautajäisissä. Eva Suloinen mörkin keittäjä auta-armias. Lentävä kirvesmies tuomiopäivän aurinko nousee.